olo on ehkä parempi, ehkä about sama kuin eilen. Vähän ehkä tuntuu, että keuhkoissa tuntuu noin eilisen nousut. Mutta pitää koittaa kävellä hitaasti. Kyllä mä lähden tästä taas jatkamaan. Tänään mennään yhdestä satulasta, mikä on 800 metrissä. Mutta saa nähdä, kuinka paljon tulee semmoista mikronousua ja laskua tuossa välillä, mikä ei näy noissa korkeuskäyrissä. Että eilen huomasin, että se oli ihan jatkuvaa nousua ja laskua. Ja joo, tänään on tavoitteena päästä Lower Winchester Hutille. Toi aika-arvio sanoo 7 tuntia, alle 20 kilsaa, niin jotain kivaa siellä varmaan on taas odotettavissa. Sinne menee Sami. Ei mitään toivoa pysyä perässä flunssasena. Mutta varmaan illalla sitten nähdään taas. Päästiin tosiaan liikkeelle jo 8, mikä on hyvä. Voi pitää rauhallisen tahdin. Eilen oli ihan mahtava tulla tonne tuvalle, kun Sammy oli siellä hurraamassa, että pääsin perille, niin piristi kyllä mieltä tosi paljon. Hauskaa, että sattui aloittaa samana päivänä just sellainen ihminen, kenen kanssa tulee hyvin toimeen ja on niin sama henkinen tyyppi, niin se on aika kiva. Nukuin vähän huonosti viime yönä. Tuolla oli jotain vieraskirjaa, oli kirjoitettu, että rottia tuolla tuvalla. En nähnyt niitä, mutta kuulin kyllä illalla. Siinä oli vähän vaikea nukahtaa, kun ne rapisteli siellä ja sit sitä alkoi miettiä, että laitoinko nyt varmasti kaikki ruuat sinne pussiin, joka nostetaan sitten sellaiseen koukkuun, mikä roikkuu katosta, niin ne ei sitten pääse siihen käsiksi. Mutta ei ollut ruokia syöty ja lopulta sitten kuitenkin nukahdin. Täällä alkaa valostumaan joskus 5 jälkeen, niin silloin sitä yleensä sitten alkaa heräilemään ja viimeistään siinä 6 sitten nousee ylös. Tänä aamuna on sumuisia vuoria, sumuisia maisemia. Mutta toistaiseksi polku on ollut ihan tasasta, mikä on tosi kiva, että eilisten tikapuurappuskiipeilyjen jälkeen ei siellä mitään tikapuita ollut, mutta niistä olisi ollut kyllä kovin paljon apua, jos olisi ollut. Siellä on vähän maata lähtenyt. Näyttää siltä, että pääsin tämmöisen ekan nousun päälle. Tää oli 524 tämä Töppyrän korkeus. Pitää kyllä mennä tosi hitaasti. Meinaa mennä hermot välillä, kun tuntuu, että ei pääse eteenpäin, mutta täällä ollaan ja nyt on taas hetken aikaa tämmöstä oikein mukava kulkusta polkua, niin matka taas etenee. Aika kivaa.
tuolta tulin metsästä. Ihan hauska, kun putkahtaa yhtäkkiä metsästä ulos ja sit huomaa, että oi kato, täällä on maisema. Miten kivaa. Kello on nyt jotain 1 ehkä. En tarkasti tiedä. 8 lähettiin ja on satanut siis ihan koko ajan. Nyt se vähän taukos ja tuntuu, että vähän kirkastuukin. Mutta täytyy sanoa, että en ole taaskaan onnistunut löytää vettä pitäviä sadevaatteita. Housuista on tullut läpi ja noissa kuorirukkasissa, terveisiä vaan Salomonille, on enemmän vettä sisällä kuin ulkona. Ehkä ne pitäisi ollakin sitten käännettynä toisin päin, en tiedä. Pitää varmaan kokeilla. Joo. Tässä ei ole ollut kauheasti mahdollisuuksia pitää mitään taukoa. Yhden patukan on tuossa vetänyt, mutta täällä on aika kylmä, niin heti kun pysähtyy, niin tulee kyllä vilu. Täytyy koittaa pitää itseensä lämpimänä, ettei tää flunssa pahene. Niin täytyy nyt vaan kävellä. Mutta tämähän on jo aika tuttua hommaa. Miten ne onkin löytänyt näin kivan reitin? Monta kertaa tulee semmosia, että nyt hitoo tosissanne. Toi on tossa polku. Ja se menee tonne pystysuoraan. Mä tulin sitä alas. Nyt mä oon tämmösessä puronotkossa. No. Noin. Ja sit se menee tuolta uudestaan ylös. Näyttää siltä, että tää voisi olla se satula, mihin tänään noustaan, eli korkein kohta. Polku lähtee tonne ja tässä ei nyt ihan kauheasti näy mohiksia, että se voisi nousta enää kovinkaan kauas. Tää on ollut tämmöistä viidakkokiipeilyä mutasien puiden juurien välissä. Mutta toivotaan, että tämä oli se satula. Ja nyt pääsee sitten alaspäin.